Moikka moi, Lenno täällä taas ja nyt tulee videon nimeltään Lego-ideoita osa 2. Elikkä nyt siis tehdään tämmönen pikavene. Ja tää on aika helppo. Tähän menee 2 tommoista keulaosaa, 4 tommoista pitkulaista, missä on 4 nuppia, litteitä. Sitten tulee tommosia pieniä tommosia, tommosia litteitä, se on 2 nuppia. Sitten tulee tommonen vene keulaosa, normaali palikka ja sitten tommonen litteä, missä on 16 nuppia. Tämmönen leveä 4. Ja sitten tulee tommonen keulaosa, joka tarvitaan pohjaan ja yksi noista tulee kans pohjaan. Ja sitten tommosia 3 tollasta litteitä, missä on vain 1 nuppi päällä. Tommosia koltevia pieniä osia, 2 sinistä ja 1 tommonen harmaan tumma. Ja 2 tommoista ritilaosaa litteitä. Ja sitten tulee vielä tommonen litteä. Tommonen litteä. Ja se on tommonen tasainen, jossa ei ole nuppeja. Tommonen laser valomiakkaosa. Ja vielä tommosia osia, missä on reikä. Tommonen. Elikkä nyt aloitetaan siis tekemään tätä videota. Ja tässä videossa tulee olemaan, näitä tulee vielä 3 osaa. Ja nyt sitten aloitetaan tekemällä tämä. Otetaan tämmöiset osat, näin. Ja saman tien tämmönen sidinä tähän eteen. Näistä mitä mulla on. Sitten tämä litteä osa tähän näin. Tällä tavalla. Sitten tämä toinen tämmönen keulaosa. Tai tavallaan keulaosa. Sitten tulisi tämän näköinen. Ja seuraavaksi otetaan täältä tämmönen litteä. Tai tämmönen osa. Tai siis, anteeksi, tämmöiset osat. Ei se unohtua jo. Niin tällä tavalla näin. Nyt se laaseri pitäisi tätä. Niin pitäisi niinku pujottaa siellä välissä, että siitä tulisi tämän näköinen sit perästä. Ja vasta sen jälkeen otetaan näitä litteitä, tämmösiä. Pistetään ne kiinni. Nyt sen pitäisi näyttää tältä. Ja seuraavaksi otetaan näitä, missä on vain 1 nuppi, näitä litteitä pieniä. Ja laitetaan ne 3 tämmöstä tähän keulaan. Keulasta lähtien rivin. Sitten otan tää tumman läpinäkyvä. Ja sen jälkeen otan tämmönen tää litte, missä ei oo mitään. Ja sit semmonen, missä on nuppeja 2. Missä on 2 nuppia vaan. Ja laitetaan se näin. Tää, mikä tässä niinku nyt on niinku ohjaamo. Sen pitäisi näyttää tältä. Ja seuraavaksi otetaan tähän näyttää, perähän täältä on tyhjä. Tai tavallaan tyhjä. Niin nyt otetaan täältä nämä tämmönen, missä on nupilliset ja 2 näitä sinistä vinoja. Tavallaan, jotka on niinku vilkkuja. Ne olisi niinku täällä perässä. Tähän näin laitetaan kiinni. Tänne. Ja sitten tehdään täältä nämä. Nämä liitetään tänne tuohon vilkkujen kohdalle tai noiden valojen kohdalle silleen, että ne on niinku peräänpäin. Tuohon jää tommonen alue, tyhjä osa tuolla tavalla. Ja sitten täältä jäi 2 tämmöstä ylimääräistä osaa tai tämmöstä litteetä. Ja tämmöinen osa, tää keulaosa. Niin niitä mä sitten hyödynnän tässä, kun mä oon täällä valmiiksi tehnyt tämmösen telineen, mihin mä laitan tämän. Ja tää telinähän koostuu tämmöisistä 3 osasta tää pohja, joka laitetaan tällä tavalla tähän näin. Ja eli tämmönen litteen osa ja 2 tällaista putkiosaa päällekkäin. Tää on aika tämmöisiä löytyy, mutta tää mun värivalinta, niin mä otin vaan tän nyt tuolta mun Lego-laatikosta, koska tää oli ensimmäisenä ja tää on semmonen siisti osa tohon. Sitten täällä on tämä. Jos sen laittaa tästä keskellä olevasta ympyrästä kiinni tällä tavalla, niin siitä saa tähän telineen tällä tavalla. Ja
jos se laittaa jos se laittaa tästä näin kiinni. Tai sit sitä voi käyttää pelkästään laittamalla tästäkin. Se pysyy hyvin pystyssä. Ja sitten näitä muita osia, mitä mulla on tässä, niin näitä voi käyttää niihin muihin, mitä tässä tulee. Esimerkiksi muistatte varmaan, että edellisessä Lego-videossa mä tein semmoisen auton, niin tällaista alustaa voi käyttää siinä. Mutta ja sitten semmoisessa lentokoneessa, minkä mä tuun tekemään viimeisessä videossa, että sitä kannattaa odottaa jo. Elikkä tää oli tämmönen tällä kertaa. Ja nyt meillä oli seuraavaksi vuorossa vielä haastavampi, että se ensimmäinen oli helppo. Ja vielä vaikeampi. Ja sitten tulee aina vaikeampia. Lopuksi niin se on no ei se niin aika vaikea, mutta vaikea. Ja se lentokone, mikä mä tuun tekee, niin se tulee olla vaikea. Siinä menee vähän kauemmin kuin näissä, kun ne on suurin piirtein joku 5 minuuttia. Ja kommentoikaa ja tykätkää. Ja sitten siitä, kun on tullut pyyntö, että pelaisin Minecraft Hexittiä, niin sitä ei välttämättä tule, koska se saattaa lagaa niin paljon, koska se lagaa muutenkin vähän väliin, niin mä en sen takia tee siitä. Mutta World of Tanksista tulee kyllä lisää videoita vielä. Lenno sanoo, että moi moi!